aikaa. No niin, täällä sitä ollaan. No, kerran lauantai veitänä näin pelistä. Me pääsi Apen ja sitten tuli Antti Taipale Apen kyvyn minun kanssa peliin. No se on kyllähän Antti pääsee, että ei siinä mitään. Sitten me mentiin kolmesta sinne katsomaan. Meillä oli hauskaa, kuten näkyy. Mm. Ja sitten on ilma oli se, että oli sumua ja tikkusajat, siis väljästä on vähän kovemmin. Ja eka puolijalka vetä teki eka maali. Sitten Akilis tasoitti. Siinä tuntui, että jaha, miksi tämä peli menee. Sitten tuli kohta puolijalka, ei tauko. Sitten Appe oli sanonut, että hän tarvii mulle makkara. Se on ihan hyvä juttu. Me tein 2 MMM ja Antti otti kuvaa tuistusaineisto A. Ja sitten kun alkoi toinen puoli, sitten me nähtiinkin se, kun se oli tää kaukapuoli, se vastustaja maali. Nyt tehdään paremmin ne tilanteet. Ja sitten toisen puolen veitti oli niskan päällä huomattavasti. Ja sitten se toisen maali teki Paavo Simpura. Se oli se elämän eka bändiliigamaali miesten tason. Se oli hieno. Ei ollut. Aha. Ja viime maali tuli kuulumasta. Sitten kyllä Akeli saatti jäähyjä. Meitellä pääsi ylivoimaan se hyödynnys. Se tilanteen 10 minuuttia aikana. Että tällaista. Ja siellä oli paljon tuttuja meikäläisiä. Oli vanhoja veteräläisiä. Ja oli se yksi saipakikan tämä Manne. Uskotko? Ja sukulaisia. Totta kai. Ja hyvä päivä tuttuja ja näinhän se oli. Ja vastustaja oli siellä vastustaja päässä. He yritti hoidata jotain, mutta ei niistä oikein kuulu mitään. Sitten se oli jo kaikki huippu, kun jo yksi kannattaa, mikä terää, veiterää. Kerätti koko yleisö aina, niin siis kotiin katsoi aina vastaus, mikä terää, veiterä. Niin. Mm. Sitten tietenkin, oli se ensin maamme laulu, sitten Sanna Koskeranta lausui kaupungin sanat, ne on juhlaiset hetket, ja sitten kun peli päättyi, sitten alkoi juhlat, veiterällä tietysti, kaikin se maali vähän juoksee ja yrittihän, mutta ei se mitään, ei se auttaisi aikaa se Akiliksen ollenkaan, mutta sitten kun tuli veitti, kun loppu summi oli pärähtänyt, tai pilli oli puhallettu sitä, kansanjuhla sitten teki Appena yleisö, voitettiinhan me kerrankin taas jälleen Suomen mestaruus. Ja Appi oli tyytyväinen, niin kuin hän toivoi, että veitä voittaa Suomen mestaruuden. Ja sitten siellä oli paljon toimittajia, Kaitsui muun muassa paikalla ja Topi, en tunnistanut. Oli siellä aika paljon, 2000 katsojaa. Ja 5-8 linjauta oli Porvoosta tullut paikalle. Ne asuivat sinne UK-areenan luo, vastapäät oli parkittaa, vaikka ne olisi pitänyt parkittaa sen eteen. Että tämmöinen tapaus. Mm. Sitten kun me lähdettiin, oli jääty mitalit ja oli ryhmäkuva, sitten lähdettiin pois, niin sitten Ape ja Antti alkoivat hoilamaan, mikä terä, veiterä autossa, ja sitten loppuun lautsen kirkon vuonna vielä hoilattiin kolmasta, että mikä terä, veiterä, että silleen. Aivan. Oiku muuta vielä. Ja se oli kyllä varmaan tunteellinen hetki, kyllä, kun kannu nousi. Niin. Minun elämä ensimmäinen finaali, en ole koskaan käynyt, niin tuokin on koettu. Olemme junioritasolla nähnyt veiterää ja pronssipelissä, että tämmöistä esimerkiksi. Mikä terä, veiterä? Olen veiterä juniorit voittanut mestaruuksia ja sitten 2006 veiterän tytöt, muistan. Veiterän pojat. Olen pojakin ja veiterän tytöt. Ja joku viisasta ei tähän pelaa paremmin kuin konsernan miehet, kun miehet ei päässyt jatkoon, että joiko ne neljäntenä oppuun sinä vuonna. No voi paska. Niin, siellä oli yhden entisen veiteräisen 2 tytärtäkin, Tytti ja Lotta Sergeman esimerkiksi. Aivan. Se
Apen Intti ja Leo Segemanin jälkikasvua. Niin. Aivan. Niin, että tällaista. Ja katsotaan nyt tätä mielenkiinnolla se kansanjuhla Veiterässä, että tuleeko sellainen Ape, Antti, minä, en tiedä sinä. Totta hitossa. Niin, paikalle. Kun on nyt tämä tietty tilanne on vähän helppo, niin olkohan siinä yhtä tunnelmaa kuin esimerkiksi kisapuisto katsomassa. Sen näkee, jos on kuin huottuttaa se. Rauhakahan hoidakaa se, mikä terä, Veiterä. Aivan. Onko vielä? No ei myydä tässä mitään ole, mitään asiaa. Ja se uhkasit ensi vuonna mennä katsoa Veiterää, jos se on finaalissa. Niin, pitää minunkin kokea se sama. Niin, huuma. Kuitenkin se häviää Akillikselle, menee palkinto, kun mie menen paikalle. Ai jaha. Ainahan Saipaa hävinnyt, kun mie menen kisapuistoon. Niin, mikä sana se oli? Näin. Ja tuosta tuommoinen haisema Saipan logo. Aha. Ette työnnä sitä. Mikä terä, Veiterä. Juu. Mutta me lähdetään kohta, koska minun pitää lähteä kotiin. Näin. Olisiko se siinä? Hei.